Luusua tarkoittaa paikkaa, missä Kemijärvi muuttuu taas joeksi, eli joen niskaa. Luusua on kylä, missä rakennuksia voi nähdä 5 vuosisadalta. Vanhin on kemiläisten kalamaja 1600-luvulta. Luusuan museo on vuodelta 1781. Nämä ja muut Luusuan rakennukset säästyivät Lapin sodan tuholta. Saksalaiset ehtivät poistua täältä ennen lokakuun alkua 1944, jolloin Lapin laajamittainen tuhoaminen alkoi. Luusuan asutushistoria alkaa jo esihistorialliselta ajalta. Neitiharjulta on löydetty rautakauden ajan merkkejä. Luonnonkauniissa Luusuassa on asunut myös kansanedustaja ja asutustilallinen Artturi Niemelä. Niin, minä olen Niemelä Artturi, olen syntynyt 1923, täytän ensi elokuun 23. päivä 94 vuotta. Ja meitä oli Itärannalla siihen aikaan lapsia erittäin paljon. Laskettiin, että 35 taloa oli asuttuna ja kaikissa taloissa oli lapsukaisia ja siihen aikaan perheet oli isoja. Ne oli siinä 10 ylöspäin ja alaspäin. Itärantahan on Luusuan kylänä kehittynyt. Itäranta on Kemijokeen varrella oleva kyläalue ja siellä on maisemat korkeampia, mitä on sitten täällä länsipuolella. Ja siihen aikaan ei ollut vielä näitä maanteita eikä kulkuyhteyttä, niin Itäranta veti asukkaita Itärannalle, jotka tulivat tuolta etelästä työn perästä ja löysivät sieltä itselleen vaimo ja muuta. Näin syntyi Itärannalle asutusta erittäin runsaasti. Syyskuulla, kun oli kajakka-ilta ja vielä oli kesä jäljellä, niin kuului koirahaukkua joka puolelta, kuului lehmän ammuntaa joka puolelta, hevosten hirnuntaa ja tällä tavalla, niin sen kuuli heti uloskin, että täällä jatkuu elämä. Kun oli tulua korkeimmilla aina keväällä, niin se oli kulkuvälineenä vene ainoa, jolla pystyttiin liikkumaan. Kemijärvi yli pääsi veneellä, laivalla tai jollakin semmoisella vehkellä, jota kone kuli. Sitten oli näitä uittotapahtumia sen syyn takia, kun puuta alettiin kuljettaa vesistöä myöten. Kemijoen uitto antoi siihen aikaan työtä erittäin monelle kyläläiselle. Oli ensimmäisen kerran uittoyhdyksen palveluksessa vuonna 1947 tuntilaisena. Sen jälkeen 6 kesää kymppinä uitossa. Tuli sitten mieleen, että pitäisi löytää työpaikka, joka riittäisi ympäri vuoden. Ja niin liityin Metsähallituksen työjohtotehtäviin, joka kesti ympäri vuoden. Siihen aikaan alkoi sitten tulla tämä maatalouden saneerauspiste näkyville ja ruvettiin maksamaan siitä, kun pani lehmän lahtiin. Ainoankin lehmän niin sai 500 tai sitten pani pellot pakettiin. Silloin oli sitä niin sanottua ylituotantoa, jota ruvettiin tällä tavalla himmentämään. Kemijokihan oli erittäin kova kalavesi, varsinkin tästä Luusasta, kun lähti joki alaspäin, niin tämä joki oli niin täynnä kalaa, että se on aivan uskomaton, jos ei ole itse sitä nähnyt ja kokenut. Se kala oli erittäin suuri elannon antaja. Suurelta osilta sai tämä elannon Kemijoen kalasta. Noin 40% voi sanoa karkeasti. Minun tunsi koko Kemijoki-varsi puhuu siitä, että siellä on Artturi Niemelä, joka ottaa suuren saaliin harrikaloja. Silloin todettiin se, että kun tuota ensimmäisiä tarakoja tuli Kemijärven yli, niin kalat turvautui. Ne löysi tietenkin ravintoakin sieltä puulautan alta ja ne uiskenteli tarakan perässä.
alkoi tukin lasku, niin silloin tuli jokeen erittäin paljon siikakalaa varsinkin. Niin siian pyrstöjä näkyi, rantoja myöi ihan kareenatta. Ja sittenhän se tapahtui tämä suuri muutos. Silloin pantiin Kemijoki tukkoon, kun piti silta tehdä saksalaisten hävittämälle paikalle Kemijoen suuhun. Ja silloin lyötiin joki lukkoon ja lohi ei enää päässyt. Se oli vuonna 1948, kun tämä tapahtui. Pelloilta kun kasvatettiin ohraa ja ne jyvät otettiin riihen kautta lyömällä vartalla ja saatiin irti. Mutta sitten oli kysymys, että miten ne saataisiin jauhettua. Siihen aikaan oli jo keksineet nämä vanhemmat miehet tilanteen sellaiseksi, että ne rupesivat rakentamaan näihin sivupuroihin patoja ja niiden viereen sitten tekivät rakennuksen, johon sitten laittuvat veen kulkemaan sen rakennuksen kautta ja siihen vesimyllyt. Ja tällä tavalla saivat nämä kivet pyörimään, kun laitettiin, että ja sitten kun sitten valutettiin näitä jyviä, niin ne jauhautuivat jauhoksi. Ja tämä oli se ensimmäinen konsti tehdä jyvistä jauhoa.